Mutta tartutaan tuohon edellisen yleisökysymykseen, että miten teidän mielestä esimerkiksi ruuhka-alueen, Helsingin, pääkaupunkiseudun, Uudenmaan rokottaminen ensin haja-asutusalueisiin verrattuna. Mitä mieltä olette? No itse olen ottanut tähän jo aika varhaisessa vaiheessa sen kannan, että niin kauan kun rokotteita ei ole riittävästi koko väestön tasolla, niin painopisteen tulisi olla niillä alueilla, joissa tilanne on pahin. Ymmärrän kuitenkin samaan aikaan, että tämä ei ole mitenkään yksinkertainen kysymys. On nähty sekä maan sisällä että eri maissa hyvin monta kertaa se, että tilanne on hyvin rauhallinen, kunnes se yhtäkkiä räjähtää käsiin. Tähän kysymykseen ei ikävä kyllä ole yhtä oikeaa vastausta. Mä näen, että nyt joka tapauksessa se järjestys, jossa rokotetaan ikääntyneitä ihmisiä ensin ja näitä sairautensa puolesta riskiryhmään kuuluvia ihmisiä ensin, niin tämä on musta kiistatonta ja se on hyvä, että se tehdään koko maassa tasaisesti. Ja mä näen, että se jatko riippuu sitten siitä, että saadaanko me rokotteita tipotellen vähän vai paljon. Tämä järjestyskysymys ei ole kovin iso, jos me saadaan riittävästi rokotteita touko-kesäkuussa. Silloin Suomen kaltaisella maalla on vahva kyky rokottaa todella nopeasti niin kuin iso osa väestöstä. Jos tämä rokotteiden niukkuus jatkuu, niin silloin odotan terveysviranomaisilta sitä harkintaa, että he pohtivat alueellisia kysymyksiä ja myös esimerkiksi ammattiryhmäkysymyksiä sen suhteen, että keillä on suurin riski saada tartunta. Mennään kuntavaalikysymyksiin. Jussi Halla-aho, olet arvostellut päätöstä kuntavaalien siirrosta. Aikooko perussuomalaiset tehdä asiasta välikysymyksen? No, se jää nähtäväksi, minkälaisiin toimenpiteisiin tässä poliittisella tasolla ryhdytään, mutta selvä on, että tässä on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa. Ensimmäinen on se, että oikeusministeriö oikeusministerin johdolla ei ole ryhtynyt järjestelyihin vaalien toimittamiseksi ajallaan turvallisesti myös koronan oloissa, vaikka viimeistään lokakuusta lähtien oikeusministeriö on tiedottanut, että tällaisiin valmisteluihin on ryhdytty ja että vaalit voidaan järjestää turvallisesti. Eli mitkä ne vaihtoehdot olisi ollut? En tiedä, mitä kysymys tarkoittaa, mutta vaalit peruutettiin perusteilla, jotka on nyt jo oikeastaan kaikilla tahoilla osoitettu virheellisiksi. Viitaten lukuihin, jotka olivat harhaanjohtavia. THL on itse antanut hyvin selkeästi ymmärtää, että oikeusministeri on käyttänyt varsin luovasti niitä numeroita, joita THL:n antamaan muistioon sisältyi. Ja tässä täytyy nyt ymmärtää sekin, että vaikka nyt etenkin sosiaalidemokraattien taholta on sanottu, että Suomi ei ole ainoa maa, joka peruuttaa vaaleja, tänä vuonna Suomi on. Vaaleja peruutettiin toki länsimaissa ja Euroopassakin viime vuonna hyvin paljon, enimmäkseen vuoden alkupuolella, jolloin tilanne oli kaikkialla kaoottinen ja vaikea ennustaa. Mutta suurin osa niistä viime vuonna pidetyistä peruutetuista vaaleista ehdittiin jo järjestää viime vuonna tai viimeistään tänä vuonna. Ja nyt juuri parhaillaan monessa Euroopan maassa on joko pidetty tai ollaan juuri pitämässä vaaleja. Vielä jatkokysymys tähän. Olisiko perussuomalaiset sitten voinut hyväksyä tilanteen, jolloin monta tuhatta eristettyä ei olisi voinut äänestää ja monet iäkkäät eivät uskaltaisi lähteä vaaliuurnille? Niin, no ei tähänkään ole ihan yhtä oikeaa ja hyvää ratkaisua. On aivan selvää, että myös vaalien siirtäminen juhannuksen alle kesään on omiaan vähentämään äänestysaktiivisuutta. Se, että siellä on samaan aikaan suuria urheilutapahtumia, luultavasti aiheuttaa aivan saman. Monet nuoret lähtevät kotipaikkakunnaltaan muualle maahan kesällä. Se vähentää äänestysaktiivisuutta. Jos unohdetaan tämä mahdollinen tautitilanne yhtälöstä, niin ei tämä äänestysaktiivisuuden kannalta kyllä ole yhtään parempi ratkaisu. Niin Sinnemäki, vihreät hyväksyi vaalien siirtämisen pitkin hampain. Mikä on ollut tämän prosessin suurin ongelma? No kyllä mä näen, että se, että vaaleja siirrettiin ja niin myöhäisessä ajankohdassa, niin se on totta kai epäonnistuminen. Itse ajattelen kuitenkin, mulla ei ole tähän päätökseen päätösvaltaa, en ole eduskunnassa käsittelemässä sitä lakia, niin näissä olosuhteissa aion itse toimia sen puolesta, että
kesäkuussa ja edeltävässä vaalikeskustelussa mahdollisimman moni helsinkiläinen innostuisi kuntavaalien tärkeistä teemoista. Ja se, mikä on tietenkin kiistatonta, on se, että erityisesti tämä rokottaminen tulee etenemään siihen kesäkuuhun asti huomattavasti pidemmälle, joka toivottavasti tarkoittaa sitä, että ihmiset todella uskaltaa lähteä urnille. Jussi Halla-aho, olet todennut, että Helsingillä on pakkomielle kasvaa. Mikä kasvussa on paha? Eikö tämä yleinen mantra ole, että kaikki kasvu on hyvästä? Kaikki kasvu ei todellakaan ole hyvästä. Jos kasvu esimerkiksi tarkoittaa sitä, että Helsinkiin muuttaa verovaroin asutettavia ja elätettäviä ihmisiä ja sieltä toisaalta muuttaa paljon pois niin sanottuja hyviä veronmaksajia, työssä käyviä ihmisiä, niin eihän sellainen kasvu ole tietenkään hyvä asia. Ja tämä on juuri Helsingin kasvussa ongelmana, että sitä tuijotetaan ainoastaan määrällisenä kysymyksenä. Ajatellaan, että kun kaupunkiin tulee ihmisiä ja nuoria ihmisiä, niin on aivan sama, mistä he tulevat, mitä he täällä tekevät, miten he sijoittuvat työmarkkinoille ja näin edelleen. Kun muuttoliike ja kasvu on myös ja ennen kaikkea kvalitatiivinen kysymys. Pitää katsoa, että millaisia ihmisiä tulee, minkälainen vaikutus heillä on kaupungin talouteen, maksettujen verojen ja vastaanotettujen palvelujen ja tulonsiirtojen yhtälönä ja miten tämä vaikuttaa esimerkiksi kaupungin turvallisuuteen, asuinalueiden eriytymiseen, koheesioon, kouluihin ja niin edelleen. No millaisia ihmisiä sitten pitäisi tulla ja millaisia ei? No kautta aikain sekä valtiot että alemman tason jurisdiktiot, kuten kunnat, ovat pyrkineet tietenkin houkuttelemaan ihmisiä, jotka maksaisivat enemmän veroja kuin käyttävät kunnan verorahoilla tuotettuja palveluja tai ottavat vastaan tulonsiirtoja, mutta tämä on päässyt minun mielestäni nyt unohtumaan viimeisten vuosikymmenien aikana sekä valtakunnan tasolla maahanmuuttopolitiikassa että tällaisessa metropoliajattelussa Suomen sisällä. En tiedä, onko tässä taustalla mitään sen ihmeellisempää kuin, että koetaan, että ollaan jonkinlaisessa kilpailutilanteessa maailman muiden metropolien kanssa. En tiedä, mikä se laji sitten on, jossa kilpaillaan. Ehkä se on nimeltään metropolius, niin kuin Osmo Soininvaara joskus varsin osuvasti sanoi. Siis me emme vastusta kasvua, mutta kasvun pitää olla terveellä pohjalla ja kasvu ei voi olla strategisena tavoitteena tai sen ei tarvitse olla strategisena tavoitteena kaupungille. Anni Sinnemäki, pitääkö kasvun olla Helsingillä strateginen tavoite ja edelleen jatkokysymys, pitäisikö Helsingin valita millaisia ihmisiä tänne sitten muuttaa? Helsinkihän on viimeisen 10 vuoden aikana kasvanut aika reippaasti, ehkä sellaisen yhden Lappeenrannan verran. Ja se, mistä meillä on Helsingissä ollut aika laaja yhteisymmärrys, on se, että me ei haluta estää tätä kasvua, vaan tehdä se mahdolliseksi. On hyvä kuitenkin muistaa, että me poliittiset päättäjät ei oikeastaan voida tehdä sitä kasvua, eikä edes valita sitä kasvua pelkästään omilla teoilla, vaan se kasvu syntyy yksittäisten ihmisten valinnoista ja päätöksistä. Se syntyy siitä, että jotkut ihmiset jossain päin Suomea päättää tulla opiskelemaan Aalto-yliopistoon tai ammattikorkeakoulumetropoliaan. Se syntyy siitä, että joku saa täältä työpaikan. Se syntyy myös niistä päätöksistä, että ne ihmiset, jotka täällä asuu, päättää jäädä tänne eikä valitse jotain muuta paikkaa. Ja se syntyy siitä, että löytääkö itsenäistyvä nuori asunnon täältä. Ja sillä tavalla mä näen, että kasvu ei ole meille päämäärä itsessään tai jotain, mitä me edes voitaisiin tavoitella niin kuin täsmällisesti. Me voidaan vaan valita sen välillä, että pyritäänkö me estämään sitä kasvua tai tekemään se mahdollisimman sujuvaksi ja sellaiseksi, että se olisi ihmisten helppo valita. Ja tästä syystä me ollaan haluttu tehdä sitä, että me rakennetaan enemmän asuntoja, jotta asuntomarkkinoilla olisi hyvä dynamiikka, jotta erilaiset ihmiset löytäisivät itselleen asunnon. Ja jos mä ajattelen tätä, mistä Jussikin puhui, tästä niin kuin elinvoimasta, verotuloista ja laadullisesta kasvusta, niin ehkä muutama luku ja huomio Helsingin viime aikojen kehityksestä. Ennen koronaa en laske nyt tässä viime vuotta, koska se oli niin poikkeuksellinen ja erikoinen vuosi.
Vuonna 2019 Helsingin työllisyysaste oli lähes 75%, huomattavasti korkeampi kuin koko maassa. Tällä valtuustokaudella vuonna 2017, 2018 ja 2019 yksityisen sektorin työllisyys kasvoi selvästi nopeammin kuin meidän väestökasvu. Eli näyttää, että me ollaan onnistuttu tässä elinvoiman, verotulojen ja työpaikkojen luomisessa samaan aikaan kuin tässä kasvussa. Jussi Halla-aholla oli Siis vastakommentti. tällaisen paikallisen osaoptimoinnin näkökulmasta Helsingin kannattaa edistää myös erittäin heikkotasoista työperäistä maahanmuuttoa. Viittaan siis lähinnä saatavuusharkinnan kautta tulevaan kouluttamattomaan tai erittäin vähän koulutettuun työvoimaan. Nimittäin tilanne on se, että vaikka nämä ihmiset eivät pääsääntöisesti tule edes itse toimeen palkallaan, puhumattakaan, että he voisivat maksaa kontribuution yhteiseen kassaan, niin heidän toimeentuloaan täydennetään valtion kassasta, eli Kelan kautta. Eli kunta voi ikään kuin kuoria kermat päällä. Tämä näyttää paperilla hyvältä. Meillä on korkea työllisyysaste, mutta työllisyysastettakin pitää katsella myös kvalitatiivisin mittarein, mitä se on syönyt. Se ei ole julkisen talouden ja varsinkaan Suomen kokonaistalouden kannalta millään tavalla edullista, että meillä on paljon ihmisiä, joilla on joko niin vähän työtunteja tai palkka niin matala, että he eivät tule toimeen omalla palkallaan, vaan sitä pitää täydentää veronmaksajien rahoittamalla sosiaaliturvalla. Sanoit tuossa, Anni Sinnemäki, että poliitikot eivät voi tehdä muuttoa, mutta poliitikot voivat kyllä estää sitä, tai kasvua ja tänne muuttaa, mutta voivat estää sitä. Olet siis rakentamisesta vastaava apulaispormestari. Koko ajan valitetaan, Helsingissä asuminen on aivan liian kallista. Asuntoja on aivan liian vähän tavallisella ihmisellä, tavallisella palkansaajalla ilman Jussi Halla-ahon mainitsemia tukirahoja. Ei ole mahdollisuus tänne muuttaa. Kuten sanottu, olet asumisesta vastaava apulaispormestari. Miksi Helsingissä asuminen on nykyään niin älyttömän kallista? Lyhyt, yksinkertainen vastaus. Ja miksi ei asioille tehty mitään? Ikuisuusongelma. Siinä aikana, kun mä oon itse ollut vastuussa kaupunkiympäristöstä ja kaavoituksesta ja rakentamisesta, niin verrattuna edelliseen ajanjaksoon niin asuntorakentaminen on noussut noin 40%, joka on mun mielestä hyvä saavutus, jos ajattelee, että historiallisesti Helsingissä on todella pitkään rakennettu hyvin vähän. Se on totta kai totta, että kun kysyntää on paljon, niitä ihmisiä, jotka tarvii asuntoja, niitä on Helsingissä paljon, niin meidän on vaikea päästä sellaiseen tilanteeseen, että asunnot olisi superhalpoja. Ja vähän niin kuin Juhana Vartiainenkin sanoi, niin se todennäköisesti kertoisi siitä, että meillä on semmoinen kaupunki, johon kukaan ei halua tulla. Mutta jos me sitten taas verrataan esimerkiksi Tukholmaan, niin meidän asuntojen hintojen nousu on ollut supermaltillista. Me ollaan nyt rakennettu paljon vuokra-asuntoja. Tässä tilanteessa se näkyy siinä, että vuokralaisilla on enemmän varaa valita. Tämä on tasapainoilua. Mä en usko, että me päästään Helsingissä halpoihin asuntoihin niin kauan kuin me ollaan kiinnostava ja hyvä kaupunki, mutta meidän täytyy jatkaa sitä järjestelmällistä työtä, jossa tänne valmistuu enemmän asuntoja, jotta ihmisillä on valinnanvaraa. Jussi Halla-aho. Joo, no Anni tuossa nosti tärkeän asian esiin, nimittäin sen, että tänne on rakennettu erittäin paljon asuntoja, mutta asumisen hinta jatkaa silti nousua, mikä aika lailla todistaa sen, mitä me olemme kaiken aikaa sanoneet, että pelkkä asuntorakentaminen ei laske asumisen hintaa. Helsingille on käymässä samalla tavalla kuin monelle muullekin maailman metropolille. Eli täällä asuntomarkkinat polarisoituu, jakautuu kahtia. Meillä on yhtäältä luksusmarkkinat niille ihmisille, joille asumisen hinnalla ei ole mitään merkitystä, koska heillä on joka tapauksessa varaa maksaa se. Ja sitten täysin tuetut asuntomarkkinat niille ihmisille, jotka eivät maksa asumisestaan lainkaan itse. Ja nyt puhutaan kasvavassa määrin maahanmuuttajaväestöstä. Mutta väliinputoaja tässä on se ihminen, joka käy töissä, on pienehkötuloinen, mahdollisesti yksinhuoltaja. Näitä yksilötarinoita on erittäin paljon Helsingissä. Nämä ihmiset tienaavat liikaa ollakseen tukijärjestelmän piirissä, mutta liian vähän, että heillä olisi varaa asua Helsingissä. Ja tämä synnyttää aivan keskeisen loukun ja ongelman sekä työmarkkinoille, sekä työnantajille että potentiaalisille työntekijöille. Niillä ihmisillä, joille olisi kysyntää työmarkkinoilla, joilla olisi järkevä syy asua Helsingissä, ei ole varaa asua täällä. Miten Anni Sinnemäki haluaa kommentoida? Mun mielestä tässä
Jussi kuvailee yhtä tosi tärkeää kysymystä, että meidän asuntomarkkinoilla täytyy olla valinnanvaraa tosi erilaisille ihmisille. On totta, että Helsingissä on hyvin toimeentulevia ihmisiä, jotka valitsevat sen asuntonsa. Sitten meillä on hyvin pienituloisia ihmisiä, joista osa asuu säädellyssä vuokra-asuntotuotannossa. Mutta tämä ei suinkaan ole kaikki, vaan meillä on paljon ihmisiä, jotka haluaa omistusasunnon, pystyy itse maksamaan asumisestaan, ei loputtomasti, mutta kohtuullisen määrän. Ja se, että miten me Helsingissä ollaan vastattu tähän ja miten me ollaan myös valtuustossa linjattu, että me vastataan tähän jatkossa, on nimenomaan se, että me rakennetaan riittävästi ja että me rakennetaan erilaisia asuntoja spektrin kaikista päistä. Ja itse näkisin, että se, että perussuomalaiset Helsingin valtuustossa on nimenomaan vastustanut meidän asuntotuotantotavoitteen nostoa, niin pahentaa tätä Jussin kuvailemaa ongelmaa näiden ihmisten kannalta, jotka itselleen sitä sopivaa asuntoa Helsingin asuntomarkkinoilta etsii. Kuten juuri äsken sanoin, niin runsaskaan uusien asuntojen rakentaminen ei laske asumisen hintaa, niin kuin täällä ollaan Helsingissä jo voitu havaita. Ollaan toisaalta ehkä havaittu se, että kun ollaan rakennettu tuhansittain enemmän asuntoja vuosittain, niin siellä on ihmisiä sitten tuhansittain enemmän, jotka ovat löytäneet itselleen sen sopivan kodin. Ja erittäin huolestuttava signaali Helsingissä on myös se, että suurin osa uusista omistusasunnoista ei suinkaan mene omistajien asumiskäyttöön, vaan sijoittajille. Minulla ei ole mitään asuntosijoittamista vastaan, mutta jatkuva asuntorakentaminen, kun samaan aikaan kysyntä maahanmuuton ansiosta pysyy rajattomana tuetulle asumiselle, tarjoaa ainoastaan asuntosijoittajille uusia keinoja, uusia tilaisuuksia vaurastua. Tämä on joillekin ihmisille ihan hyvä asia, en sitä kiistä, mutta ehkä kuntavaaleissa kannattaa katsella kunkin kuntalaisen sen oman ehdokkaansa mahdollisia asuntosijoituksia, koska jos ihmisellä on henkilökohtainen intressi siihen, että asumisen hinta pysyy korkealla, hän tuskin tekee sellaista politiikkaa, että asuntojen hinta Helsingissä laskisi. Haluatko tässä konkretisoida, onko esimerkkiä tästä? Ei, tarkoitan vain sitä, että asuntojen hintojen nousu on joidenkin ihmisten intressistä tietenkin, eikä asuntosijoittamisessa ole sinänsä mitään moraalisesti kyseenalaista. Mutta ehkä niin, että jos me rakennetaan tarpeeksi, niin silloin asuntosijoittajillakaan ei ole markkinoilla määrittelevää asemaa. He eivät pysty pyytämään minkälaista tahansa vuokraa. Jos me taas rakennetaan liian vähän, niin silloin me totta kai palvellaan näitä sijoittajia, koska he pystyvät määrittelemään ne vuokrat. Me rakennetaan jo valtavasti, mihin Anni tuossa viittasikin todisteena siitä, että hän on onnistunut hyvin tehtävässään asuntoasioista vastaavana apulaispormestarina. Ja jatketaan vähän toisella teemalla. Jussi Halla-aho, mainitsit maahanmuuttajien tulotason ja työttömyyden. Halusit säilyttää kotihoidon tuen Helsinki-lisän. Tämä estää myöskin maahanmuuttajanaisten työllistymisen. Mitä ajattelet? Ei kotihoidon tuki tietenkään estä maahanmuuttajanaisten työllistymistä. Osittain kyllä. No itse asiassa maahanmuuttajamiehet työllistyvät myös äärimmäisen huonosti, joten tämä ei ehkä ole se ratkaiseva tekijä kuitenkaan, mikä estää maahanmuuttajia työllistymästä. Meidän mielestämme suomalainen sosiaaliturvajärjestelmä, suomalainen koulujärjestelmä, terveydenhoitojärjestelmä, ylipäätään suomalainen yhteiskunta ei voi olla ensisijaisesti maahanmuuttajien kotouttamiskoneisto. Me emme voi lähestyä kaikkia suomalaisille rakennettuja, suomalaisten rahoittamia järjestelmiä siitä näkökulmasta, että miten tämä edistää tai on edistämättä maahanmuuttajien kotouttamista. Anni Sinnemäki. Mä katsoisin tätä asiaa siitä näkökulmasta, että millä tavoilla ja millä keinoilla Helsinki voi olla sellainen kaupunki, jossa työllisyysaste edelleen nousee, jossa syntyy uusia yrityksiä ja uusia työpaikkoja. Ja silloin kun me ollaan tällaisessa tilanteessa, niin se tarkoittaa sitä, että oikeastaan kaikkien ryhmien työllisyys paranee. Oli kysymys sitten ihmisistä, jotka on muuttanut tänne muualta, tai oli kysymys esimerkiksi nuorista tai vaikkapa ikääntyneistä työntekijöistä. Ja silloin mun mielestä me tarvitaan sitä, että ensinnäkin niin kuin väestön kasvu itsessään parantaa
työllisyyden edellytyksiä, jos me katsotaan sitä, että me kysytään yrityksiltä, miksi he on valinnut Helsingin. Täällä on asiakkaita ja täällä on työntekijöitä. Eli kasvu itsessään synnyttää yrityksille hyvää dynamiikkaa. Me tarvitaan myös työperäistä maahanmuuttoa, sitä, että yritykset, jotka rekrytoi rajojen ulkopuolelta, pystyy tekemään sen helposti. Silloin heidän on myös helpompi rekrytoida niitä, jotka asuu täällä. Ja silloin kun me rakennetaan tällaista kaupunkia, jossa on helppo yrittää, jossa kaupunki myös omalta osaltaan palvelee yrityksiä, jossa on sekä elävä palvelusektori että sitten korkeaan osaamiseen perustuvia työpaikkoja, niin silloin meidän on helpompi huolehtia kaikkien väestöryhmien työllisyydestä. Ja sitten ehkä ihan erityisenä asiana sanoisin sen, että turvapaikanhakijoiden osalta, jotka on tietenkin vain aika pieni osa maahanmuuttajista, niin mun mielestä me tarvittaisiin muutoksia, joissa puretaan niitä älyttömiä esteitä, joita heidän työnteolleen on erikseen tehty. Se ei ole omiaan edistämään heidän pitkäaikavälin työllisyyttä. Kiitos. Nopeasti, joo. Koska sitten pitää puhua kaikkein suosikkiaiheesta ilmastosta. Joo, haluan tähän ulkomaalaisten rekrytointiin kyllä sen verran sanoa. Tästä pormestariehdokas Vartiainenkin tuossa puhui kiihkeästi omassa osiossaan. Ruotsissa kokoomus on tällä hetkellä vaatimassa saatavuusharkinnan palauttamista. Toisin sanoen sitä, että viedään yrityksiltä vapaus täysin vapaasti rekrytoida ulkomailta työvoimaa, koska se on johtanut katastrofiin ruotsalaisilla työmarkkinoilla. Mutta meillä halutaan sitkeästi hakata päätä samaan seinään kaikissa asioissa. Oli tarkoitus puhua enemmänkin ilmastosta, koska täällä on ilmasto- ja ympäristöpuolueen edustaja paikalla, mutta koska aika loppuu, niin lyhyesti jo aikaisemmin mainittu sana ruuhkamaksut, ruuhkatullit, tietullit. Perussuomalaiset vastustaa, vihreät kannattaa. Perustelut aloitetaan vaikka Anni Sinnemäestä. Miksi vihreät haluaa tehdä autoilusta Helsingissä kallista ja vielä entistäkin hankalampaa? Oi ei, emme halua. Haluamme, että Helsingissä vähennetään liikenteen päästöjä ja sitten me ajatellaan, että tietenkin olisi hyvä, että liikkuminen olisi sujuvaa, joka autoilun osalta tarkoittaa sitä, että ei olisi liian pahoja ruuhkia. Me myös ajatellaan, että kun meillä on aika iso työ siinä liikenteen päästöjen vähentämisessä vielä, että meidän ei ainakaan kannata sulkea mitään analyysien mukaan tehokasta keinoa pois. Totta kai meidän täytyy nyt odottaa sitä, että hallitus säätäisi toimivan lainsäädännön ja sen jälkeen me voidaan itsekin miettiä, että halutaanko me ottaa nämä maksut käyttöön, mutta mun mielestä missään nimessä niille ei kannata sanoa etukäteen ei, koska selvästi myös sit siellä, missä ne on käytössä, niin ne on nimenomaan autoilijoiden itsensä suosimia, koska se takaa heille sujuvamman liikenteen. Jussi Halla-aho, ovatko nämä autoilijoiden itsensä suosimia maksuja? No itse olen sitä mieltä, että Helsingin kaltaisessa paikassa pitää tehdä kaikki sen eteen, että yhä useampi ihminen valitsisi julkisen liikenteen tai kevyen liikenteen tai kävelyn, koska täällä se on ihmisille realistinen mahdollisuus toisin kuin suurimmassa osassa maata. Me emme ole lainkaan niin sanotusti fanaattinen autopuolue, mutta on myös yhtä selvää, että jos autoille määrätään uusia rangaistusmaksuja, olivat ne tietulleja tai mitä tahansa, niin eihän ne rahat menevät lopulta siihen pohjattomaan laariin, josta rahoitetaan kaikkea muuta. Ei missään nimessä me emme, aivan kuten Vartiainen tuossa sanoi hetki sitten, niin ei meillä ole yksinkertaisesti autoilutilanne eikä liikennetilanne tällä hetkellä Helsingissä sellainen, että tietullit olisivat mitenkään perusteltuja. Jossain päin maailmaa ne saattavat hyvinkin olla. Kiitoksia. Joudumme lopettamaan tämän osion tähän. Arvostettu puheenjohtajamme Olli Varis, onko tullut yleisökysymyksiä? Kuulosti mukavan pohjoiskorealaiselta. Joo, otetaan ensin tämä, kun valtaa jaetaan, niin sama kysymys myös teille. Eli kannatatteko mallia, jossa kesäkuun vaaleissa Helsingin suurimmaksi tuleva puolue saa pormestarin paikan? Ja oletteko käytettävissä apulaispormestariksi, jos puolueenne ei tule Helsingissä suurimmaksi? Kannatan sitä mallia, että rakennetaan järjestelmä niin, että suurimman puolueen pormestariehdokas on pormestari. Ja mä luulen, että mun olisi ehkä vähän epäuskottava sanoa, että en missään nimessä suostu olemaan apulaispormestari. Myös se on erittäin hyvä, tärkeä ja vaikutusvaltainen tehtävä, jossa voi saada paljon aikaan. Entä Jussi Halla-aho,
onko tämä malli nyt ok? Me emme ylipäätään ole sitä mieltä, että tämä pormestarimalli nykyisellään olisi ok. Meillä pitäisi olla erillinen pormestarivaali, koska tällainen hybridijärjestelmä johtaa äänestäjän kuluttajansuojan kannalta vaikeisiin tilanteisiin. Mutta kun nyt tässä järjestelmässä olemme, niin kyllä siinä mielessä olen valmis ryhtymään apulaispormestariksi, että en siitä etukäteen kieltäydy, mutta totta kai pormestaristo sitten aikanaan valitaan sen mukaan, miten valtuustossa edustettuna olevat ryhmät pääsevät asioista keskenään sopimukseen. No, mitä tämä tarkoittaisi perussuomalaisten puheenjohtajuuden kannalta, jos tulisit valituksi vaikkapa apulaispormestariksi? Elämä ja politiikka täytyy aina ajatella etappeina. Meillä on nyt etappina kunnallisvaalit, joissa pyrimme menestymään mahdollisimman hyvin, jotta perussuomalainen linja olisi mahdollisimman vahvasti edustettuna kaikessa päätöksenteossa. Sen jälkeen sitten murehditaan mahdollisia uusia murheita. Okei, eli tähän ei nyt saada vastausta. Ei. Asumisesta on tullut kysymyksiä. Lari Malmberg Helsingin Sanomista kohdistaa Halla-aholle kysymyksen. Halla-ahon mukaan asumisen hintaa ei saada kohtuulliseksi rakentamalla lisää. Miten asumisesta pitäisi sitten tehdä kohtuuhintaista Halla-ahon mainitsemille väliinputoajille, siis niille, joilla ei ole varaa nykyhintoihin, mutta jotka eivät pääse kiinni tuettuihin asuntoihin? Markkinataloushan tuottaa oikean hinnan asumiselle, koska asunnosta voidaan pyytää vain se hinta, se vuokra tai se myyntihinta, jonka joku on valmis maksamaan. Ja nyt meillä tervettä markkinataloutta asuntomarkkinoilla vääristää asumistukijärjestelmä, joka johtaa siihen, että asuntomarkkinoilla pyydetään korkeampia vuokria kuin mihin toisella puolella olevilla ihmisillä olisi todellisuudessa varaa, mutta kun yhteiskunta maksaa sen laskun, niin sillä hinnalla ei ole mitään merkitystä. Ja tästä juuri puhuin, kun äsken sanoin, että meillä asuntomarkkinat polarisoituvat täysin tuettuihin ja luksusmarkkinoihin, ja häviäjä on se, joka maksaa itse asumisensa olematta kuitenkaan suurituloinen. No Sinnemäelle tähän, kun olet rakentamisesta vastaava apulaispormestari, Malmberg kysyy, että voidaanko tämmöinen satojen tuhansien ihmisten kasvu lähivuosikymmenenä toteuttaa koskematta lähiluontoon? Mun mielestä hyvin voidaan. Mehän nimenomaan Helsingissä ollaan tehty yleiskaava, tehty työtä sen eteen, että me säilytetään meidän laajat viheralueet ja tärkeät lähivirkistysalueet. Ja se on sitä jokapäiväistä työtä, jossa me pyritään nimenomaan ohjaamaan asuminen sinne, jossa ympäristö on jo rakennettu. Esimerkkeinä nyt vaikka Pasilan aseman ympäristö, Kalasatama, Jätkäsaari, Herttoniemen yritysalue. Meidän isoimmat kohteet on kaikki hyvä kyllä sellaisia, joissa rakennetaan jo valmiiksi rakennettuun kaupunkiin. Vielä yksi kysymys ruotsinkieliseltä Yleltä Freddy Wallströmiltä asumisesta. Vilka stadsdelar är bostäderna för dyra? Voi vastata myös suomeksi, sanoo Freddy. Eli missä päin kaupunkia on liian kallista? No joo, man kanske kan säga att just centrum och den mest urbana områdena är sådana som priserna är väldigt höga. Och för oss, jag tror att det betyder att vi måste tänka de medel att vi kan höja antalet bostäder just i centrum. Kanske man kan tala om Hagnässtranden till exempel när man ska bygga massor av nytt och också Ärtholmen. Sådana platser som priserna berättar oss att de här platserna är sådana att man väldigt mycket vill leva just på det sättet. Att vi måste tänka om hur vi kan bygga nytt också i dessa områdena. On selvää, että Helsingin sisällä, kuten missä tahansa, on eroja alueiden haluttavuudessa ja asuntojen hinnoissa, mutta kyllä missä tahansa Helsingin osassa asuminen on huomattavan kallista verrattuna mihin tahansa muuhun paikkakuntaan Suomessa. Meillä melko paljon Helsingissä puhutaan kunnallisverosta, joka Helsingissä taitaa olla Manner-Suomen toiseksi matalin Kauniaisen jälkeen, jos oikein muistan. Mutta meillä toisaalta tämä ikään kuin etu asukkaalle vesitetään moninkertaisesti asumisen hinnassa. Jos meillä asumisen hinta saataisiin vaikkapa Tampereen tasolla, niin meillä voisi kuntavero olla 30% ilman, että siinä tapahtuisi vuokralla-asujan kannalta mitään muutosta. Otetaanpa loppuun kyllä ei, kun Vartiainen ilmoitti, että veroäyri ei saa nousta, niin vaikka Anni Sinnemäki ensin, nostetaanko kunnallisveroa?
ei ole mun tavoitteena. Mun mielestä meidän pitäisi selviytyä tällä kunnallisverolla, mutta tämä on sellainen asia, josta sitten on valmis joustamaan, jos hyviä palveluita ja pandemiasta toipumista ei pystytä muuten ratkaisemaan. Ei kuntavero ole mitään tarvetta nostaa. Pitää sen sijaan lopettaa rahan kippaaminen erilaisiin kankkulankaivoihin, joilla ei ole mitään tekemistä helsinkiläisten hyvinvoinnin ja turvallisuuden edistämisen kanssa. Pitää harjoittaa vastuullista taloudenpitoa. Ja ennen kaikkea pitää puuttua asumisen hintaan ja niihin syihin, jotka johtavat asumisen sietämättömään hintaan. Kiitoksia TENTistä Anni Sinnemäki ja Jussi Halla-aho.